Moi ja tervetuloa Byyri Valioliiga-magasiiniin ja erikoisjaksoon. Erikoisjakso sen takia, että nyt tulevan viikonloppuna sunnuntaina kohtaavat Liverpool ja Arsenal. Onneksi meillä ollaan sitten studio saatu erikoisjakson mukaisesti kaksi arvovaltaista vierasta. Christian, tervetuloa. Olen edustamassa täällä Liverpool Suomea ja sitten meillä on Arsenal Suomea edustamassa OP. Tervetuloa. Kundit. Sunnuntain kuudelta pamahtaa ja kova peli ainakin kannattajille. Mitäs Christian miettii tästä matsista? No, varmaan tulee taas isomaallinen ottelu. Et meidän puolustus ei ole mikään hirveän kova edelleenkään. Mutta niin kuin sitten taas nähtiin Hoffenheimia vastaan Anfieldia, niin maaliteko ei ole sitä ongelmaa. Kyllä, ja jos miettii sitten Arsenalia, niin vähän samanlaiset haasteet. Ja viime pelissä ei kyllä onnistunut maalintekokaan. Ei onnistunut, ei. Ja kyllä mä komppaan Krisuun, että kyllä tulee paljon maaleja varmaan nähdä. Ja mulla on ainakin semmoinen kuva, niin kuin viime vuosiin on kattellut näitä pelejä, niin kyllä Liverpool Arsenal. Niin kyllä se on aina ollut yksi semmoinen, mitä mä oon aina odottanut ehkä eniten jopa. Että on derbyt ja muut, mutta jotkut arvostaa niitä, mutta mun mielestä tässä on niinku futis kannattajalle kaikkea tässä pelissä luo. No, siis pelin niinku lähtöasetelmathan niinku silleen selvästi herkulliset. Teillä on yksi selkävaivainen ollut pari viikkoa ja meilläkin on vissi joku selkävaiva ollut. Mitäs Coutinho? Onko tulossa pelaa? En usko, että pelaa sunnuntain. Toivottavasti. Nyt on ehkä selkävaivat sivussa, mutta nyt on ilmeisesti kipeä. Et katsotaan. Se voi olla, että tässä ei tarvitse kuin viikko mennä, niin semmoinen Mirkolla tapahtunut ja sitten mies on ihan taas kunnossa. Mä luin itse asiassa vähän huuja, että Sanchez olisi tulossa. Joo, niin kyllä mä ainakin toivoisin näkeväni herran taas kentällä vähän sieltä, vähän stokepelistä puuttu jotain sieltä hyökkäyksestä. Ja kyllä apu olisi nyt tarpeen ja tämä on iso peli kuitenkin Arsenalille, että tappio takana ja ei se Leicester-peli käynyt mikään maailman vakuuttavin esitys ollut, vaikka voitto tulikin, mutta kyllä se Sanchez on iso kuitenkin semmoinen energiapakkaus siellä kentällä, että toivottavasti ainakin vaihdosta tulisi kentälle sitten. Ja ennen kuin mennään rupeaa puimaan niin kuin sitä peliä niin kuin isosti, niin pakkohan meidän puhua Sanchezista ja Coutinhosta. Molemmat ukot on sellaisessa tilanteessa, että Barcelona, PSG, Man City, kuka ikinä milloinkin niin kuin koputtelemassa. Millaiselta tämä tuntuu? 130 miljoonaa Coutinhosta ja tässä 138 ja Sanchezista puhutaan 80 miljoonaa puntaa, mies joka on vikalla kaudella. Molemmat ihan maagisia pelaajia, mutta mitä raskattaa jo seuraa? En mä tiedä, siis kun ei tuommoista pelaajasta, ei sillä niinku on hintaa, mistä sä haluat luopua. Sitten niinku noi hinnat nykypäivän, niin ei niissä ole muutenkaan mitään järkeä, niin en mä sit niinku, että yksi pistää vaan tarjous toisen perään ja toinen on ilmoittanut, että mitään hyväksytä ja kiukutteleeko pelaaja vai ei, kukaan tietää. En mä tiedä, ennen oli ehkä helpompi seuraa näitä siirtomarkkinoita, että jos joku tarjosi oikeasti joku merkittävä summa jostain, niin se oli todennäköistä, tai sitten pelaaja tyyli ilmoitti, että eihän ole lähes mihinkään. Saattoi silti lähteä, mutta ei nykypäivän, ei näistä tiedä. Mä uskon, että Sanchez jää tämän kauden ja tietysti minkälainen tilanne on keväällä sitten Arsenalissa, niin se varmaan määrittää sitten, että onko jatko. Niin, että sä uskot, että se on vielä viikon päästä Arsenalin pelaaja? Kyllä mä uskon, että ei Citylla esimerkiksi mitään tarvetta ostaa Sanchezia tällä hetkellä. Niillä on niin laaja pelaajamateriaali jo, että siellä laitahyökkää ei kuitenkin löytyy niin paljon. Että PSG-tyypit sanoo, että ne ostaa, koska ne voi. Joo, mutta mä haluaisin nähdä tässä vähän sitä FIFA Fair Play-juttua, että millä tavoin sitä. Eikä joukkueella ole enää mitään väliä, että tarviiko ne vai ei, vaan siis, että haluuks pelaaja vai et. Sitten yleensä se menee, jos pelaaja haluaa mennä. Mutta hei, tällaista se on. On semmoisia asioita, mitkä ei vissi ole kuitenkaan suomalaiskannattajien käsissä. Millaisen Liverpoolin sä haluat nähdä siellä? Niin? Vähän samanlainen kuin Hoffenheim. On niinku
siis selkeästi niin kuin pelataan kotona ja halutaan näyttää ja alust ihan hirveä drive päälle ja easyt kolme pistet. Nimenomaan, kolme pistet hinnammin hyvä. Jep. No mä luulen, että meillä voi olla, Arsenalilla voi olla pikkusen haastavaa, koska mennäänkö sinne kolmen pakin linjalla tai kolmen topparin linjalla ja mitä sä niin haluaisit nähdä siellä? Niin? No vähän vaikea peli sinänsä, koska nyt just tää kolme linja on ollut vähän tämmönen, toimiiko se? Ja sitten on kuitenkin hyviä tuloksia jo tullut niin kuin viime kauden loppupuolella. Isoissa peleissä tuli voittoja tällä alakerralla, mutta silloin meillä oli sitten taas täysin pakit oli niin kuin kondiksessa, oli Kosiel ja Mustafi oli ja Holdingin oli hyvä ehkä itsevarmuudella nyt tietysti se eka peli saattoi viedä häneltä vähän nuorelta kundilta sit, sitä semmoista itseluottamusta, kun tuli vähän virheitä, mutta mä toivoisin, että ehkä mennään nyt tää peli ainakin sitten ja katsotaan mikä se lopputulos siellä taululla sitten on ja Wenger saa tehdä mun mielestä siitä sit johtopäätökset, että vaihtaako se sitä koostumusta, mutta kyllä mä näkisin, että täällä ja sitten ehkä mä haluaisin hyökkäyksessä nähdä jotain muutosta. Mä peluttaisin kahta kärkeä nyt ja sitten Jösili siihen kärkeä alle kokeilemaan. Et nythän siellä on ollut vissiin yhdellä kärjellä nämä aikaisemmat pelit. Ja niin, no viimeksi siellä oli kyllä niinku, ja sitten niinku kärjen alapuolella on niin. Niin, että siinä oli niinku viimeksi pelissä oli niinku Lacazette ja sitten Veli-Pekka oli pelassa samaan aikaan, mutta totta, ne vähän vaihteli siitä. Mitkä on ollut esimerkiksi tämän muutaman pelin valopilkkuja omassa joukkueessa? Alexander Arnold ehdottomasti. Kyllä. Kiva nähdä taas tuommoinen junnu joka tulee ja pelaa hyvin. Tietysti on nuori raakille, että tulee virheet siellä omassa päässä, mutta se on ehdottomasti. Ja sitten kiva nähdä Mane taas omassa kondiksessa. Pelottava jätkä. Mitäs sitten Arsenalin puolella? Ketkä on ollut ne valopilkut? Onko niitä ollut edes? Kyllä mä kyllä siellä muutamia tietysti nyt on vähän huonoa, että ei oikein se puolustuksessa on ollut niin paljon nyt loukkaantumisia, niin ei ole saatu sellaista jotain järkevää kokoonpanoa, että koko ajan vaihtuu niin kuin pelaajat siellä alhaalla. Mä tykkään tästä uudesta hankinnasta, Kolasinacista. Siinä on tosi semmoista niin kuin vanhan ajan semmoista vähän pelaajahenkeä, että mennään kovaa tilanteisiin, mutta pelataan myös sitten niin kuin tyylikästi jalkapalloa, että on pallo varma ja just sellainen pelaaja, mitä Arsenal on ehkä tarvinnutkin nyt sitten. Ja Lacazette ehkä ei vielä ole semmoinen niin paljon ollut pallossa, kuin mä olisin halunnut itse nähdä, mutta siinä viime pelissä taisi olla paitsi jo se yksi, mutta sekin oli sit tosi komea viimeistely kuitenkin, että yhden tilanteen se mies näköjään tarvitsi Leicester-pelissä ja toivottavasti nyt sitten tulisi. Mä halusin nähdä Shirun kanssa häneltä enemmän peliä. Että meillä on sitten sunnuntaina, niin kun tää on Liverpoolin kotipeli, niin sitten sunnuntaina järjestetään teidän taholta, niin Bar Kipinässä ainakin Helsingissä, niin on kutsuttu Helsingin päädyssä kaikki Arsenalin kannattajat teidän niin omaa pubiin ja sitten vastaavaisuudessaan niin joulun alla niin pitäisi tehdä se vastapalvelus, että Liverpoolin kannattajat on niin tervetulleita sitten Arsenalin baariin tuohon kurviin. Millainen henki ja millaista on katsoa sitä peliä tavallaan yleensäkin niin omia seurassa? Omia seurassa on niin kuin, kun pelkästään, kun harvemmin on sit, niin vieraat oikeastaan, niin se menee nopeasti siihen, että ne samat kaverit ja sitten toisiin näkee enemmän ja toisiin vähemmän ja toista on enemmän perhettä ja muuta, mutta onhan se ihan mahtavaa. Varsinkin sitten, kun joukkue pelaa hyvin ja onhan se omalla tavalla se on siistiä myös sitten, kun tulokset ei ole niin hyviä, niin sitten on niinku kaveri siinä niinku viereen sitten, joka kiroilla sitä peliä siinä, mutta on se siisti. Mitäs sitten, uskallaanko OP lähteä katsoa peliä Kipinä? Miksei, jos vaan aikataulut antaa myöden, niin miksei. Se on toi, kun tuo vähän mua laasuu, niin ei aina sitten. Niin, kerkeä se. Kerkeä, joo, että se on täällä kaupungissa, se on helpompaa. Joo, ei, mä oon itse ainakin tulossa Kipinään ja otan kyllä kaiken selkäsaunan, mitä sieltä mahdollisesti tulee, mutta
jos kävisi niin hienosti, että Arsenal sitä voittaa, niin Krisu, mä aloitan sun selkänä, sitten kun jokaisen oluen, minkä mä siellä juon. Uusi veto. Se sopii. Joo. Veikkauksia peli lopputuloksista. Mä kattelin näitä vanhoja pelejä vähän ja lopputuloksia. Ja mä uskon, että tasuri tästä tulee. Mutta maalimäärin mä en edes halua lähteä veikkaa, koska mä oon kattanut sellaisia pelejä. 6-6. Joo, ja 4-4, missä Arsavin teki 4 maalia. Mä olin ihan varma, että nyt se on aina, mutta aina sieltä tuli tasoitus sitten. Että. Kyllä mä sanon, että 3-3. 3-2, 2-3, mitä se sitten meneekään. 2-3. Ei, 3-2 Liverpool voittaa. Ja, Arsenal tekee molemmat erikoistilanteesta. Totta, Mignolehan pelaa vieläkin. Siis ostakaa joku veska. Mä tiedän, että Arsenalin pitäisi ostaa siis toppari ja sitten pitäisi ostaa alempi keskikenttä jätkä, joka niinku luutis siellä, niin vähän samat ukot kuin tekin tarvitte. Ollaan varmaan vielä Van Dijkin nyt, mä en usko, että kukaan enää saa, mutta että erikoistilanteet. Eihän siellä periaatteessa niinku teoriassa veskanhän ei tarvitse kuin kääntyä ja ottaa se pallo. Niin, tai mennä siihen palloon. Niin, mennä siihen palloon. Niin. No mut joo, 3-2, 3-3. Mä pistän tähän vielä. Mä oon pakko vetää kotiin päin. Sanotaan 1-3. Ei pidu paikkaa. Ketä meillä on kärjessä? Klavan vai? Kyllä se on 1-3. Lakaset hoitaa ja sitten niin Veli-Pekka tekee yhden ja kolmannen tekee Özil, ketä on parjattu pitkään. Ja Sanchez syöttää jokaisen. Vaikka mä en edes tykkää Sanchezista silleen hirveästi pelaa. No joo, hei, joka tapauksessa kaikki muutkin on varmaan tervetulleita. Kipinää katsoa peliä, ystävysmielistä fiilistelyä, ukkoja, jotka katsoo fudista, kannattaa Liverpoolia, kannattaa Arsenalia. Hyvää, mukava henkistä hassuttelua. Kyllä. Ja ilmeisesti jotain tarjouksia Arsenalia sitten Liverpool kannattaa jäsenille. Eiköhän varmaan siellä. Kyllä ja Krisu varmaan kipinästä keksii jotain spessuukin sitten vielä kaupan päälle. Ai. Hyvä. Hei, nyt mä luulen, että me ollaan mainostettu kipinää paljon. Me ollaan mainostettu tätä tulevaa peliä. Onne kudit molemmat matseihin. Ja sitten vedetään niin kuin loppuun. Kattokaa vielä meidän tuleva toinen jakso. Ensi viikolla jatketaan. Ehkä jopa tälläkin viikolla katsotaan, tuleeks Everton vieras vähän myöhemmin. Niin tehdään semmonen ihan normijakso ja katsotaan vähän noita muita pelejä. Muuten ei mitään. Tykätkää, seuratkaa, jakakaa, välittäkää. Kiitos kundit. Kiitos.